Morjesta vaan täältä Urjan vaarasta taas kerran. Mun pitää tässä nyt ihan ensimmäisenä ruveta nyt näitä kylvöjä pitää ruveta tekemään. Ja tässä olikin mulla nyt aika paljon ongelmia tämän pelin kanssa nyt vähän aikaa sitten, kun tänä viime kerralla oli suuria ongelmia, kun tää kaatui ihan jatkuvalla syötöllä. Että ei tätä niinku kerta kaikkiaan, ei tätä pystynyt pelaamaan. Ja tässä oli parhaimmillaan saattoi olla minuutin, että se kaatui, ja sitten saattoi mennä ehkä joku 10-15 minuuttia. Ja tää peli kaatui sitten heti saman tien. Mutta nyt, jos kaikki vaan menee hyvin, niin tämä peli saattaa ehkä jopa toimiakin. Mä nyt tossa oikeastaan niinku, mä kaksi asiaa tein tuossa, että tän sai toimimaan. Yksi homma, mitä mä ainakin syvästi epäilen, on toi näyteohjaimen ylikellotus. Elikkä mä olin tossa joku aika sitten, mulla on toi MSI Afterburner käytössä, ja mä olin sitten siihen niinku tehnyt semmosen niin sanotusti automaattisen ylikellotuksen. Ja se sitten teki sen niinku automaattiasetukset, ja se on nytten sitten mun suurin epäilys, että minkä takia tää peli sitten niinku ei toiminut. Ja toinen homma sitten, minkä mä tein varmuuden vuoksi kans, oli semmonen, että mä tää itse pelihän mulla on ollut tossa niin kun, toisella kovalevyllä. Niin mä tein sitten siihen myös sellaisen systeemin, että mä siirsin sen koko pelin sitten niin kun F-asemalta tuonne C-asemalle, ja tarkistin sitten vielä ne tiedostot, että ne on kunnossa, ja nyt ainakin toistaiseksi vaikuttaa ihan hyvälle tää, että nyt ei pitäisi enää kaatua tämän peliin, että täytyy nyt toivoa sitten, että tää toimii, että ei tarvitse sitten ruveta ihmettelemään, että missähän se vika mahtaisi olla. Mutta joo, pistetään nyt nämä kylvöhommat käyntiin. Nyt jos kaikki menee hyvin, niin meillä saattaa olla aika hyvä tilipäivä tässä nyt sitten tuloillaan. Pistetään täältä tuon. Tuo pienempi kylvä kone päälle. Mikäs verran siellä on? 625 litraa. Täytetäänpä se tuolla. Laitetaan vielä tuolta toi toinen. Tää nyt ihan täyteen vaan nuo kaikki. Sinne ei jäänyt kuin 47 litraa. Ajetaanpas tämä nyt sitten vaikka tälle pellolle, jossa siitä sitten osaisi suurin piirtein nuo kylvöt hoitaa. Tämän pellon kylvöt ja ylipäätänsä kaikki hommat, mitä tässä tehdään tuolla AI-systeemillä, niin vähän on ollut aina semmoista pientä takkuamista. Mutta katsotaan nyt, miten tää onnistuu.
Kutsutaan. Ja nyt pistetään se sitten tekemään itse. Toivotaan nyt, että se onnistuu, ettei tarvitsisi hirveästi tuonne jatkuvasti mennä ja korjailla. Täällä mulla sitten on yksi semmonen taas pieni hankinta tullut tehtyä. Tämmönen New Hollandin traktori. Olikohan tossa nyt 240 heppaa. Modihan tää muistaakseni on ihan... Kustanti semmoset 150 000, kunhan tuo nyt oli kaiken kaikkiaan. Tän hommasin ihan vain justiin sen takia, että mun ei tarvitse kuorma-autoa vuokrata, niin mä pystyn tätä vesisäiliöä sitten kuskaamaan ja niin poispäin. Onkos mulla tässä nyt sitten... Hetkinen, mitäs mun pitäisi nyt tehdä? No kyllä tää ainakin toistaiseksi toimii. Tää mun kevää ostaa auto. Ja mä vähän sitä mieltä on, että kyllä mä tarvin jonkinnäköisen kulkuvälineen. Katsotaas tää Toyota Dyna. $53,000 on tuo. Oliko se mulla täällä kuorma-autossa mitään? No siinä on halapa. $14,700. Katsotaanpas nyt. No mites sitten ihan semmonen perusauto? No tuokin maksaa 25,000. Mersua me en ota. Volvotkin on noin kalliita. Tää olisi muuten hyvä, mutta tuonkin kanssa oli silloin vähän ongelmia tuon. Että jos halusi viiä vaikka jonkun vesilastin vaikka tehtaalle, niin se tyhjenti vaan tankin eikä sitä itse lastia. Niin ei me tuota oteta kyllä nyt ollenkaan, mutta me voitais, kunhan nyt joku olisi, niin voitais ihan kiusallaan ottaa tämmönen. Mikä siinä on isoin? 136 heppane. Joo. Voitais ottaa tuo. Tää vaan nostaa, ei tuolle tarvi muuta tehdä. Mikäs me laitettais väriksi tuohon? Ei tuommoinen. Se vihreä. Ne on ruskee. Peike. Tota sininen. Tai vaikka tuommoinen ja tosta jonkinnäköinen rekki. Kari siihen. Ei ole paha hinta, niin voitais tuo kyllä tosta vaikka ostaa pois. Sitten tuohan tarvihti ton. Ottakää mun. Mennä vähän tosta sivummalle. Tiellä nämä tavarat tässä. Vähän siirretään. Ootas nyt, se oli tämä. Eli se tarvii kuitenkin pitäähän siihen nyt jonkinnäköinen lava olla. Onko se sitten täällä? On. Pitäisikö se ottaa vaikka tommonen?
mitäs nämä muut on? No eipä siinä oikein ole kuin nämä kolme vaihtoehtoa. Taas katsoa tämä. Tuo ei tarvi mitään. Tämä on tähänkin vaikka toi sininen. Näin. Sitten mennäänpäs. Mites tää toimii täällä? Kyllähän nää täällä... Joo, kyllähän nää saa täällä tehtyä. Renki H sai tehtävänsä valmiiksi. Kuka siellä nyt olevinnaa? Joo, tämä se kiukkuu aina. Katsotaanpas. Onnistuuko tämä, jos me vähän avitetaan sitä pikkasen? Avitellaan. No, mä nyt ajan tämän tästä, niin kokeillaanpa sitten hetken päästä, että josko se suostuu siitä sitten jatkamaan. No niin, nyt te päästään taas jatkaa, saatiin nuo. Tuolta hoidettua. Näin. Nyt meillä on jonkinnäköinen auto edes käytössä sitten. Saadaan tälläkin sitten tarvittaessa jotakin kuskattua toivottavasti. Voitaisiin pyörähtää tuolla tehtaan puolella. Kahtoo vähän mikä siellä nyt on tuo tilanne. Mikä meillä on täällä tilanne? Näin. Kone. Täällä nyt ei oo tuolla tehtävällä mitään, mutta mulla on täällä nyt ainakin 4 laatikkoa jo valmiina, vaatetta. Tässä ei oo mitään ja lampailla on ruokaa. Paljonkos meillä ohramehua täällä nyt sitten? 31 000 litraa ja siellä on nyt vielä vettä jäljellä 83 000 ja ohraa on 32 000. Eli näillä näkyy minne sitten. Meillä on hyvä tilaisuus kyllä nyt saada aika hyvää tili sitten. Kunhan saadaan nuo kylvöhommat hoidettua. Tämä ainakin hoitaa vielä tällä hommia. Täällä menee ihan hyvin hommat. Mikäs täällä on tää vesitilanne? Mua nyt on melko täynnä, niin voitais ottaa kyllä toi New Hollandi nyt testiin.
tota lannotetta nyt kuitenkin sitten levittää tuonne pellolle, kunhan saadaan nuo kaikki kylvöhommat hoidettuun. Pistetään tämäkin nyt valmiiksi tästä. Lannotetta siellä on tuon verran. Toisen Fiatihan mä myin kokonaan pois. En usko, että sitä nyt tarvii enää. Otetaan tästä nyt vielä vähän täyttöä tänne. Kun se ottaa se viimeinenkin säkki tuosta. Viimeinenkin säkki. Se paljon näppärämmin käy tuo kylvö tuolla isommalla vehkeellä. Mitä ihmettä tuo taas touhuu? Mitä tää tekee? Siinä se yrittää perutella tuonne seinään. Jaha. No. Pitää vähän avitella. Noin. Tässä oikeastaan vilkasta vähän, että tarviiko näitä korjailla yhtä näitä vehkeitä. Ei tarvi korjata. Tämä. Katsotaanpas, onko tämä. Tuo on ihan hyvässä kunnossa. Vilkaistaan nyt nämäkin vielä tästä. Se on ehjä. Joo, kukas siellä sai taas olevin nämä hommat tehtyä? Tämä. Tuo tekee vielä. Joo. Tää no tehdäänpäs sillä tavalla, että viedäänpäs tää tonne pienelle pellolle. Tämä tuonne pienemmälle pellolle, niin saa kylvästä siellä tämän.
Otetaan tuolla isolla raktorilla sitten tuo loppu tuosta. Ei, kun enhän mä myynytkään sitä toista Fiattia. Tossahan se on edelleen. Sanoin väärin. Noin tuossa hoitaa tuon. No tulla kauimmaiselle pellolle, niin sille mä nyt en tee kyllä mitään. Joo, tässä nyt näitä viimeisiä lannoituksia justiinsa vedellään. Tää nyt kahtoo. Sitten vielä mulla on tuolla se yksi pikkupelto on, mistä nyt vielä ainakin tuo lannoite puuttuu. Sitten pitää nyt kahtoo, jos sen nyt sitten kävis vielä heittämässä tuon lannoitteen sinne, niin olisipahan sitten ainakin kaikki pellot lannoitettu, ja kun eihän tässä paljon mitään aikaakaan mene, kun tää tän tekee, niin äkkiäkö sen siitä laittaa. Tuo on ihan hauska tossa, kun nyt tätäkin peliä pelaillut tässä nyt, niin totta kai sitä sitten innostuu vähän tuota YouTubestakin kahtelemaan noita niinku oikeita raktoreita, että minkälaisia ne on, ja kyllä se jotenkin niin hauskan näköistä kahtoo, kun kattelin tota niin Valtran traktoreita, kattoin sitä, niin jotenkin niin naurattaa kyllä nyt, että miettii, että kun semmonen uusi traktori, niin se on niin tietokoneohjattu se koko laitos kuin olla ja voi, että ei niinku oikein voi, että mitenkä niin kun ennen vanhaa, niin kun sanotaan nyt vaikka jonnekin tuonne 80-90-luvullekin, kun mennään, niin että miten ihmeessä siellä niin kuin tämmöiset maatilan isännät ja emäntät, miten ne on pärjännyt tavallisella traktorilla, joka kulkee käytännössä vaan niin kuin eteenpäin ja taaksepäin, ja sitten siinä on voimansiirrot, sun muut vermeet ja kaikki, niin että on se hurjan näköistä kyllä, että semmonen uusi traktori, niin hyvä, kun sillä osaisi ajaa. Sehän tota niin, siis kaasupoljinkaan ei ole nykyään enää kaasupoljin. En muista mikä piru sen nimi oli, mutta joku se kuitenkin, mikähän se nyt oli. En muista sen nimeä, mutta ei sitäkään niin kuin sanota enää, että se on kaasupoljin. Että se on niin tietokoneohjattu, joka ikinen. Ikinen homma niissä, että se, että jos haluat ajaa vaikka eteenpäin, niin ei enää riitä se, että ajetaan eteenpäin. Siinä on niin paljon vaihtoehtoja, mitä sun pitää tietokoneesta muokata, ja että missä vaihtaa mitäkin vaihetta ja paljonko on mikäkin asetus. Ja huh. Että mitenkä sitä on ennen vanhaan pärjätty ihan tavallisella traktorilla. Hankala ymmärtää kyllä. Mutta myös saatiin nytten nuo lannoitteet nyt tuonne laitettua. Mikäs meillä tässä nyt olisi sitten seuraava homma? Katsotaanpas, missä se nyt tämä on. Ajetaanpas tämäkin nyt pois täältä. Pois tieltä. Ajetaan se vaikka tuonne sivuun vaan nyt sitten. Se saa olla vaikka siinä.
Näin. Nyt me voitais sitten tehdä semmonen homma, että kun me saatiin kerta nuo kaikki peltohommat nyt tehtyä, niin pistetään tässä vaiheessa sitten poikki ja me mystisesti sitten mennään niin kuin semmonen 6 kuukautta eteenpäin. Ja sitten, jos kaikki menee hyvin, niin meille pitäisi tulla rahaa ihan kiitettävästi. Mutta jatketaan hetken päästä uudestaan. Noin, me mentiin nyt mystisesti 6 kuukautta eteenpäin. Ohra on siinä valmiina ja me voitais nyt tehdä sitten semmonen homma, että me lähdetään nyt ihan ensimmäisenä hakemaan tuota ohramehua ja käydään se nyt myymässä. Täskös meidän otetaan vaikka tää isompi traktori tästä, niin voi ehkä mennä vähän helpommin. Näin, saavutaan nyt tänne meidän myyntipaikalle, niin katsotaanpas nyt paljonko tästä sitten ensimmäisestä kuormasta tulloo tätä rahaa. Menisikö se tästä näin? Enkö ota ihan? No, pitääkö ottaa ohjeet? Tuosta rupes ottamaan. Tää 86 000 tuli siitä. Nyt tehdään sillä tavalla, että mä käyn hakkeen tuolta ton toisen. Oho, siinä oli joku puki. Toisen kuorman, niin katsotaan paljonko siitä tulee. Näin täältä tulee nyt tämä toinen kuorma. Tuosta noin. Paljonko me tästä saadaan? Ja siitäkin varmaan se 100 000 ainakin tulee. 148 000 ja meillä on vielä kuulkaa noita vaatteita viemättä. Ja sittenhän on niitä vielä lehtisalaattiakin. Tehdäänpäs nyt sitten sillä tavalla, että viedään tämä traktori tuonne omalle paikalle ja käydään sitten hakemassa nuo vaatteet tuolta tehtaalta ja viedään ne sitten. Voitais oikeastaan kyllä nyt sitten laittaa tulemaan tota vettä, kun me joudun kuitenkin täyttämään nuo tehtaan varastot. Niin otetaan toinen traktori ja sitten käydään hakemassa nuo vaatteet tuolta. Ja mä veikkaan, että niistäkin aika kivasti saattaa varmaan tulla nytte.
Jätetään tämä tuohon, että täyttää tuota vesitankkia ja sitten otetaanpas me nyt tämä. Missäs meillä oli se? Meidän kärry. Se on täällä. Ihan se menee. Näin. Tällä käydään nyt sitten hakemassa meidän vaatteet tuolta. Katsotaanpas nyt monta kohdalla vaan siellä oli. Olikohan siellä jopa 7 ainakin. Täällähän nämä mulla on. Hetkinen. Siitä yksi. Sitten se vaikka tohon. Tosta myös saadaan toinen. Neljä lavaa, 4, 5, 6, 7, 8. Kahdeksan lavaa vaatetta. Näistä tulee ihan kiitettävästi kyllä nyt. Se on 40 000 per lavaa. Niin. Tuo tohon ja... Tosta otetaan sitten vielä viimeinen. Näin. Ja sitten ei muuta kuin viian tuo lasti tuonne kaupoille. Nyt tuossa auton kyydissäkin kyllä ihan... Mutta viedään nyt tällä tavalla vaan. Kolme 123 000.
Tässä on ainakin kyllä nyt ennätystili sitten. Tämmösiä kun saisi ihan jatkossakin. Olisi aika hyvä homma. Mutta tehdäänpäs nyt vielä sillä tavalla, että käydään nyt vielä hakemassa ne lehtisalaatit tuolta. Jatketaanpas sitten. Täältä tulee meidän lehtisalaattikuorma nytte ja katsotaan paljonko me näistä saadaan. Kyllä me on varmaan se 20 000 nyt ainakin saadaan. Katsotaanpas. Katsotaan tyhjentääkö se kaikki tuosta. Kalo, 10 000 tuli tuosta. Ihan kiitettävästi, että tällä hetkellä 764 000, niin eiköhän myö kuulkaa lähetä kaupoille, kun kerran on rahaa nyt. Eihän sitä nyt kehtaa säästä, se pitää käyttää. Rahaa pitää laittaa liikenteeseen. Taas vaikkapa tämä nyt tähän näin. Niin me voitais panostaa kyllä nyt tuohon puimuriin. Tuo nykyinen puimuri on kuitenkin sen verran pieni, että eiköhän me täältä löydetä nyt joku tilalle. Katsotaas. 9300 litraa on tommonen, 265 000. Katsotaanpas, olisiko meillä joku hyvä modi täällä. Hetkinen, paljon se oli se hinta? 265 000. Ei nyt ihan hirveitä ruveta kuitenkaan. Tuossa 9000 litran säiliö. Tuossa olisi 10 500. Oi, tossa olisi hieno. 8000 litraa. Pitäisikö olla hurja ja ottaa tämmönen? Ai niin, tässä vakiona on kuitenkin nuo renkaat. Niin se on 228 000 on 333 heppanen ja 11500 litraa mahtuisi tavaraa. 30 000 lisää. No silloin siinä on jo 700 heppaa. En mä nyt tiedä, tarviiko se ihan nyt niin paljon. Katsotaas. 333. No se nyt varmaan riittäis. Onks tällä nyt sitten mitään merkitystä tuohon tilavuuteen? On. Nyt olisi 13 200 litraa tuo tilavuus tuossa. Se voisi olla vaikka tuo. Mites sitten tela-alusta? Leveät rinkaat. En tiedä, mä haluan kyllä nuo ton telat tuo. Xenonit laitetaan, putki short. Long. Short hydraulic. Kyllä se saa tuo long olla. Tavallinen Tiger Edition. Annetaan olla Tigeri. Väriä ei voi vaihtaa. Joo, kyllä myö tämä myö ostetaan. Siihen pistetään heti 200 000 menemään. Mutta sitten me tarvitaan tähän toi leikkuupöytä.
Se oli New Hollandi, niin voitaisiin me katsoa kyllä toi toinenkin, että se olisi sitten New Hollandi. Siinä on 7,5-metrinen, 8,5-metrinen. Siinä olisi 12-metrinen. 13,5-metrinen. Tuleeko tähän jopa tämä tulle? Ihan tuo alustakin sitä varten. Hirmunen jötkö. Pitäisikö? Ollaan niin hurja ja ostetaan se. Katoottaa se. Nyt käy vähän kahto. Oi, oi, oi. Ai että. 360 000 meni työkoneisiin, mutta silti jäi 400 000 käytettäväksi. No nyt on vehkeet. Mä joudun hommaan varmaan pian peltotilaa lisse. Katsotaan, miten tää toimii. Ai että. Saaks tän tähän kiinni? Saako tän tähän kiinni? Saa. No, ota. Miksi et sinä ota sitä? Siitä me saadaan se kiinni. Kyllä me tää viiää heti tuonne meidän pellolle. Se ei käänny tuosta. Oho. Tämähän kulkeekin jopa kivasti. Perin tuossa justiinsa äsken ajattelin, että me voitaisiin sitten seuraavassa jaksossa tätä sitten testailla, mutta enhän me kyllä nyt malta. Kyllä mun on pakko tuohon vaikka pikkupeltoa kokeiltava tätä. Kokeillaan tuota pientä peltoa tällä vetästä. Vanha puimuri kyllä joutaa jo sitten myyä pois. En usko, että sitä kyllä tarvitaan enää. No, tämmöisellä vehkeellähän myö kyllä pärjätään oikein hyvin. Vaikka sillä tavalla, että tämä saa jäädä tuohon. Ja nyt se jää nuo kökkökö. Ai joo, se. Joo, nyt. Niin tuolla tavalla. Sitten se on ensin levitettävä. Mistä se nyt sitten? Tosta. Ja nyt kokeillaan sitten.
Joo. Siinä ja siinä. 96 97 98. Taitaa just ja just mattua. Otetaan nyt vielä täältä tää pieni määrä. Senkö tää 8% tuli täyteen? Me otetaan nyt vielä kevään hakemassa tuo kuorma tosta. Käydään tuo kuorma nyt vielä hakemassa, ei uskalla jättää tuohon yleistä. Otetaan tää isompi kärry tästä, niin se pitäisi tähän mahtua, kyllä. Saattaa viijatti näyttää ja pieneltä tämä rinnalla kyllä. Kineen, miten tämä nyt toimii? Vähän ollaan vielä huti. Enempi sitten tänne päin. Tuossa. Käyn tämän vielä tyhjäämässä. Varmaankin jatketaan sitten seuraavassa jaksossa sitten taas lisää. Mutta rahaa tuli kyllä nyt kieltämättä tosi hyvin, että nyt saatiin ainakin tuo kunnon puimuri hommattua ja että kun se olisi vielä tonne jotenkin peruutettua suurin piirtein tuohon kohilleen. Eikö nyt pitää kääntää niin kuin näin päin? Ei. Tää on yks... Sanonko mikään? Se lähtee kääntymään tonne päin. Saadaanko me se tosta?
tuosta me se saadaan tyhjättyä. Näin. Mutta eiköhän tämä jakso nyt ollut tässä, niin jatketaan sitten ensi kerralla lisää. Hei hei!